Lähdette tästä tämän lipun kanssa. Jaha. Ja sitten tavoitteena on vallata tuo... Lippupahasti, anteeksi. Kukkula. Kun yllättäen tuo vihollisen sala-ampujat ampuu teidät. Aha, ja te kuolette ja kaadutte siihen. Selvä. Toimintaa! No kiitos. Kiitos. Ihan hyvä. Kiitos. Se oli kenties vähän lyhyt. Miten olisi, saisiko vähän semmoisen pitemmän version? Action! Poikki. Kiitos. Kiitos, taiteilija Loiri. Ei teitä turhaa ole kehuttu. Kiitos. Perkele, kun olivat sitoneet veneekin, niin en päässyt karkuun. Olisin kuullut tuolla keskellä jäänyt, jos olisi ollut paljon dramaattista. Mutta hyvä, jos näin meni purkkiin. Täytyy lähteä oopperaan, mulla on esitys tänä iloisella.